Vatsaan Juhmu Jean pelaa syvään, Väänänen. Kaskinaki laittaa Väisäsen kanssa. Siitä tulee Sisu-Petteri Lehtonen antamaan moukari siihen. Väänänen maalin edustalla ja Kaskimäki tekee maalin toisen perättäiseen otteluun. Lehterä. Tämän ylivoiman pelin moottori ja aivot. Vesalainen. Vesalainen Lehterälle. Takaisin Vesalainen. Martin ei pääse vielä tälläämään tuosta. Jälleen Vesalaisen kautta sitten Lehterä. Koivistoinen on parkkeerannut tuonne maalin eteen. Vesalainen, Lehterä. Takaisin Vesalainen, Martin kääntää, sinne maalin eteen tulee. Vali torjuu, Lehterä yrittää, Koivistoinen yrittää! Ja kiekko on maalissa, 2-0! Survoosen kiekon väkisin tuonne maalin eteen. Se lähtee tästä Luke Martinin laukauksesta. Ensin toimittaa Lehterä, siellä osuu Koivistoinen. Ja lopulta osuu Pakarinen. Tässä tuo Valin ensimmäinen torjunta, tästä tulee toinen. Ja lopulta Pakarinen sitten kolmannella yrityksellä painaa kiekon verkkoon. Se on Sutsalainen viivalla, syöttää viereen Jaakko Lantalle. Ja jälleen tämä toisen erän juonet ja kiekko maalissa ja maaliin! Kiekko maaliin ja näin Kalpa menee 3-0 johtoasemaan, ja onko Ruori puolustaja Ville Ruotsalainen vai kokeneempi puolustaja Aleksi Elorinne, joka mättää kiekon lopulta sisään, joka tekee ison maalin. Tässä tilanne uudestaan Lappalainen lataa, ja kyllä se on Matias Kantner, joka sieltä on kiekon lakaisemassa maalin edustalta sisään, ja sitä kautta peli 3-0. Ei siinä paljon maalivahdillakaan ole sanottavaa, kun noilta sektoreita pääsee pelaaja. Valotaulua uuteen uskoon. Siellä on tällä hetkellä 1-0. Sitten kääntö keskustaan Pihlströmin poika ja seuraava tulee. Ja se on aika nopea kuitti. Ei kauaa kyllä ensin olla johtoona. Aloitusvoitto. Mikkilä maalin eteen. Katsokaa millä kuviolla. Maalinen kulmalle Mustoselle, Mustonen suoraan Pihlströmille. Pihlström ei onnistu, mutta sieltä takaa tulee Markus Nenonen, joka ei lähde väkisin runtaamaan syliinä, vaan maalinen tekijä paistolla malttaa viedä sivuna, nostaa rystyltä. KK maalinen tehdä, HPK ottaa tärkeän aloitusvoitona ja joko nyt tulee ratkaisu. Danik Martella, nyt on paikka pistää peli lopullisesti pakettiin ja sieltä tulee. Danik Martella nostaa sormeja pystyyn ja kun Danik Martellilta sitä ja 11 maalia täyteen. 6 viikkoa ilman maaleja ja kun Danik Martella palaa maalinen tekona, niin hän painaa saman tein. Kyllä tamperelaisjoukkueelle ja tätä iltaa ennen vain 4 sekuntia oli tuota kahden miehen alivoima-aikaa tullut. Maalin eteen pelataan. Glendening kohta vapautuu, mutta siinä on paikka. Helenius viimeisellä sekunnilla tuossa kahden miehen ylivoimalla onnistuu, joten se tietää sitä, että Jukureiden ylivoima. Tästä se nähdään. Levitys Heleniukselle ja Gunnarsson on kyllä varsin voimaton tässä, kun Ilves kahden miehen vajauksella pelaa suoraan syötöstä. Puistola tarjoaa, Helenius viimeistelee ja Jukurit maalin jo. Alkaa olla kellossa turhan vähän aikaa Jukureiden kannalta. Helenius yhältää näyttävästi hyökkäysalueelle. Päättää itse kokeilla ja sehän kannattaa. On huimia nuoria miehiä. On kerrassaan tässä illassa. Että mitä nuorten tähtiloistoa. 17-vuotias nuorukainen omasta päädystä polkaisee vauhtiin. Katsoo, että kun aika on vähissä, nyt pitää ratkaisijoita hakea, sankareita hakea. Ollaan se sankari itse. Tämä Lehterä pontuttaa Jukurin päätyyn. Hieman pomppaa sieltä, meinaa hämätä Niklas Lundgrenia. Mutta ruotsalaiset puolustaja selvittää kiekon eteenpäin. Ja selvittää se niin, että Hynninen pääsee iskemään. Salonen veto polukiekko maaliin. Topias Hynninen on riparissa paikalla. Jukurien nopea suoraviivainen hyökkäys omista. Ja Salonen laukoo. Patias on Jukurien kuitti. 5.34 pelattu. Ensin Hynninen tarjoaa Saloselle, jonka laukaus
Ja patioista ulos siellä puolustaja Soinikin riparia kärkkymässä, mutta ei saa Lehterä pidettyä, kun Topias Hynninen viilettää maalille. Ja laidan kautta Mutinille. Mutin laukaus menee läpi aina maalille saakka. Ruusu siellä viimeisenä lukkona. Portin vartijana ja nyt tulee Taponen kauas vastaan, mutta tähän Daniel Mäkiaho. Mäkiaho vie rystylle ja uittaa kiekon maaliin. Daniel Mäkiaho, espoolaislähtöinen hyökkääjä, kurittaa. Nähden iskee ansaitusti. Mäkiaho pääsee siitä vielä Mutinin ja Kaskimäen välistä kuin punaista mattoa pitkin. Ja vie siitä kiekon rystylle ja uittaa alakulmaan. Todella hienosti sieltä tunneli aukeaa 3-1, kun 10-09 pelattu ottelu toista erää. Pelin kautta Jorma Kakee palttaa Heleniukselle ja Helenius viivaan. Ruotsalaispuolustaja Linus Nesseniltä Heleniukselle. Maalin eteen tarjoilu! Daniel Mäkiaho! Hattuja ilmaa Kalevan kankaalla! Daniel Mäkiaho on keskiviikkoillan hattutemppusankari Mikkelissä. Uran ensimmäinen hattutemppu äskee hatullisen Daniel Mäkiaho. Ja tästä katsokaa Konsta Heleniuksen tarjoilu. Ja täysin vapaana on maalin edustalla. Siinä Mäkiaho jättää oman miehensä, joka lähtee siihen kiekollista pelaajaa kohti. Ja Mäkiaholle avautuu paljon tilaa Mutiin. Ei ehdi miestä pitämään. Ja tyylikkäästi kämmeneltä nostaa takakulmaan. Tällä kaudella on vielä maaliteossa onnistunut, eikä hän mikään maalisyrki ole ollut liikauralla muutenkaan. 4 niitä on tullut vajaseen 140 otteluun. Kiekko maalin eteen ja Miha Kovarcik ohjaa. Jukurien 1-2 kavennusosuma. Ja nähty viimeisimpänä Jukurien avausmaali. Peltomäki katselee ja sen jälkeen juuri kun Kovarcik liikkuu maalin eteen, laittaa ohjattavaa kiekkoa. Arttu Pelli ei pysy Kovarcikin perässä ja hyvin tsekki hyökkää ja siitä lapansa auki pelaa ja ohjaa kauden kolmannellaan Jukurien jatkettua myös erikoistilanteen jälkeen, kunnes Jypistä kultakypärä Jerry Turkulainen pistää jalkansa tikkaamaan Juuso Puustinen. Loistava maali! Upeasti pelaaja kaksikko Turkulainen Puustinen yhteen ja siitä lukemat muuttuvat 2-1. Nyt Jypin ykkösketju ottaa oikein kunnolla vastuuta. Jerry Turkulainen kuskaa kiekon alueelle sisään. Käytää sieltä jatkomaalin edustalle ja Turkulainen pelannut itsensä sinne jo vapaaksi. Ja ohjaa kiekon reppuun 2-1. Jerry Turkulainen liigan pistepörssissä siellä 2. 1 pisteen päässä Anton Lepsis. Big facts, you're the dick, six flags, ballin' like Dinky, told her I love her, I ain't really mean that, yeah. Now they just people like friends, remember way back she was love. These bitches sneaky can't cover, I got four hoes that can talk. I remember, I remember, I remember, I remember, I remember, I remember, I remember.